Sillä tää raanavettä onneksi riittää. Ja meillä täällä on kaffehetki. Kaffetauko, laitetaan vähän maitoakin. Ettei mene mahaa ruibulille. Yläasteella meidän kemiaopettaja sanoi, että täytyy laittaa maitoa tuohon kahviin, että se neutralisoi parkkihappoja. Niin, me tehdään sitten niin. No näytähän miten piiskata. Oho, se meni ihan viereen. No uudestaan. Jee, kohta on. Ai siellä on tommonen. Niin. Ei tässä voi oikein samaan aikaan. Kivi! Oh-oh! Kivien kautta koskien yli käytiemme. Kiviä! Jos me pääsette siihen kivelle, niin mä tökkään tästä. Vedä! Tuli liian paha koski. No toi ei ole vielä se paha osuus, ootapa vaan. Tää oli se koski, mikä nyt vähän jännitteli. Hyvin olis kolissu alas tuota myöten. Fiu, koli. Tää on ihan perinteinen tämmönen melontareissun kokkaustuokio, missä kaikki osallistuu tähän ruoanlaittoon. Ja täällä meillä valmistuu jauheliha, hoha. Jauheliha ja hoha. Siellä meillä on hoha. Tuolla. Ja pian valmistuu hohan kulkeen pasta. Siellä kaksi. Ne ei aina paitsi. Joona. No. Oho, nyt tuli. Mikä tuoli? Joona. Näin se matka etenee. Kyllä narrataan 10 kilometriä ohi. Ne hyppii koko ajan. Kattokaa mitä mä sain mun ihka uudella virvelillä. No niin. Sitten otetaan vielä lisääkin. Okei. Eikö oteta? Otet. Oi kun se on suuri. Tilannehan meillä nyt on se, että tuolla Minttua vetää Harri. Mutta Se on kyllä ihan reppanan pieni. Noin pikkunen.
Oho, no niin. Päästetään se takaisin. Ootappa. Mä näytän sen. Tässä on, oi, hyvä paikka tämmönen. Hullu hyvä, täältä mä revitään näitä. Oi, sieltä ja vasemmalta. Oi. Mut hän on näin piikkonen. Päästetään kasvamaan. Kiitos.